pallon takaisin Sieglerille. 7 sekuntia hyökkäysaika jäljellä. Siegler Marttiselle, Marttinen keskeltä kolmonen, Heinosen kättä vastaan ja Mikko Marttinen avaa pistet. Kurinäät vasta hyökkäyksessä. Siegler haastaa. Heinonen häntä puolustaa, mutta Siegler ottaa kontaktin siinä Timo Heinoseen ja väkisin vastaan, jossa Henry teki 5 pinnaa ja otti 7 levypalloa. Nyt Henry pitkässä kakkosessa ja upottaa ensimmäisen heittonsa ohi tullissa sisään. Mikko Marttinen. Henry, pieni askel harjoitus, lähtee kolmoseen ja sukkana kuriin Jalen Henry. Ensimmäinen neljännekseen ja Timo Heinosen ohella vahva alku myös Sean Hartille, kun Casey Benson laittaa kolmosen koriin Zieglerin syötöstapuun. Henry vastaan Huff. Henry lähtee kolmosen Huffin edestä ja Jalen Henry jatkaa hyviä otteitaan. Ventoniemi lähtee haastamaan monesti vuoden puolustajaksi palkittua tukakotteja. Tällä kertaa Ventoniemi laittaa suilaamaan ja hänen tilalleen tuli Jalen Henry, kun laaksoja korille. Henry torjuu tyylikkäästi heiton ja irtopallot jäävät lopulta Casey Bensonille. Henry lähtee hyppyheittoon ja puhtaasti Jalen Henryn hyppyheittoon. 10 sekuntia hyökkäyssä kellellä. Siegler vastaan Vaksalaksi. Siegler, hyvät harjoitukset ja Siegler näyttävä kori omasta ajostaan. Pallottelee kuukin käsin kyllä korjallin hyökkäyksissä pallo nyt hieman liian pitkäksi, joka jää, mutta tällä kertaa on Marttinen, Bensonin syötöstä kolmonen keskeltä rautoihin menee. Siegler hyökkäys levypallossa ja 2 pinnaa. Ray Siegler on Rinalle Henrylle. Henry katsoo mitä tarjolla pyörättää, tai yrittää pyörättää. Apef, hyvä puolustus. Kuk jatkaa vielä Heinoselle. Heinonen vasemmasta kulmasta kolmonen. Sukkana koriin. Anton Kuk syöttää. Vesa Heinonen 3 pinnaa. Käyttää tilaa. Näyttää kolmosen. Ohi menee. Siegler tupla. Levypallon ansiosta ja end one suoritus korihalta. Siegler syöttää Casey Benson 2 pinnaa. Ja 5 sekuntia hyökkäys aikalailla Apif korinalta. Henry vastaan. Henry torjuu ensimmäisen yrityksen tyylikkään. Benson keskeltään antaa Siegler. Siegler lähtee voimalla korille ja tällä kertaa Sieglerin jo osuu koriin. Laittaa jälleen 3 pinnaa. Stewart nopeasti stadissa. Kanervon ohella joukkueen